Edmund, minulla ei ole paljon aikaa. Sinä olet paras merimies tällä laivalla. Sinä otat laivan hallintaan ja viet sen turvallisesti perille. Ymmärrätkö? Ei, kyllä me tästä selviämme. Te selviätte. Minä en. Viimeiset viikot on ollut pelkkää kuumetta. Se on ohi huomenna. Edmund, sinun pitää tehdä yksi palvelus minulle. Edmund, tämä kirja on hyvin tärkeä. Sinun pitää viedä se perille. Voidaan luottaa siihen. Se on tarkoitettu suurelle Nallelle. Vien sen perille, mutta mistä löydän tuon suuren Nallen? Älä huoli siitä. Suuri Nalle löytää sinut. Aivan. Varmasti. Meidän on lähdettävä. On oltava 2 perillä. Ja kapteeni halusi sitä. Minä olen johdossa lopun. Maata näkyvissä. Purkakaa lasti nopeasti. Herra Morrel. Mukava tavata taas. Samoin. Pelkäsin, että suuri myrsky olisi kohtalokas. Mutta missä kapteeni on? Kapteeni on poissa. Hän oli monta viikkoa sairas. Hautasimme hänet tänä aamuna. Minun nimitettiin johtoon loppumatkaksi. Otan osaa. Mutta hyvin näyttää sujuvan. Ai kirjanpito. Hyvältä näyttää. Kaikki on kohdillaan, herra. Ajattelin muuten sinusta seuraajaa kapteeniksi, Edmund. Minusta? En minä ole ansainnut sellaista paikkaa. Edmundista kapteeni. Mitä hän on tehnyt sen ansaitaksi? Minä olen raatanut niskan himassa paljon pidempään. Eikö olisi sopivampi laittaa joku pätevä johtaja? Edmund on kaikista pätevin merimies koko laivassa. Siitä ei ole epäilystäkään. Kiitos paljon. Mutta nyt minun pitää kiirehtiä. Nähdään muutaman kuukauden päästä. Fernand Mondego. Arvasin, että olisit täällä. Edmund, ajattelin nähdä Faaraon tuolla alla. Ei ole nähty taas aikoina. Arvaa mitä? Minut on nimitetty kapteeniksi. Mitä? Sehän tietää rahaa. Niinpä. No onneksi olkoon. Etköhän ole ansainnut sen. No, mutta täytyy taas mennä. Edmund! Edmund! En tiennyt, että tulit. No tulin. Mutta arvaa mitä? Minut nimitettiin Faaraonin kapteeniksi. Sehän on aivan jymy uutinen. Aivan kreivin aikaan tuli tämäkin. Tiedätkös mitä? Tänään illalla pidetään juhlat sille. Tule sisälle kertomaan lisää.
Fernand Mondego, mitä täällä teet? Ja miksi on apea ilme? Douglas, kunhan vaan mietiskeli. Miksi joku saa kaiken? Toinen, joka on tehnyt enemmän sen eteen, ei saa. Tämä liittyy Edmondiin, uuteen kapteeniin. Niin. Minä ansaitsen rahaa, mainetta ja kunnia. Minä olen uhrannut kaiken. Edmond vei kapteenipesti minun nenän edestä. Olemme samassa veneessä. Näinkö on? Surrataan yhdessä sitten. Ei, eihän sinun kansasi miehet tee niin. Te taistelette. Miten sitten? No teoriassa, jos Edmond sai kuolevalta kapteenilta arkaluontoisen kirjeen. Tervehdys kaikille. Mutta on kirja, joten en ehdi puhua. Kerro lisää. Aivan teoriassa kuitenkin. Jos joku kirjoittaisi kirjeen viranomaisille ja ilmiantaisi tämän kirjeen, sehän tietäisi vanki. Ja minulle kapteenin paikka. Teoriassa siis. Mitä tämä kirje siis sanoisi? Aivan teoriassa. Se menisi jotakuinkin näin. Mutta Edmond on ystävä, ja siksi kaikki on vain teoria. Nähdään. Nähdään. Antakaa aplodit Edmondille, uudelle kapteenille. Kiitos. Mutta Kuka täällä on Edmond Dantes? minä olen. Mitä haluatte? Kuninkaallisen prokuraattorin käskystä Edmond Dantes, sinut on pidätetty. Tässä on tapahtunut jokin väärinkäsitys. Tulen takaisin aivan kohta. Et näytä petturilta. Petturilta. Et niin. Kerro totuus, koska elämäsi voi riippua siitä. Sinulta löydettiin kirje, joka sisältää vakavaa todistusaineistoa maan petturuudesta. Antakaa kirje. Oletko lukenut tämän? En ole. En osaa lukea. Tämä kirja on eräälle maan petturille. Se sisältää tärkeää sisäpiirin tietoa. En voinut tietää. Kirjanantaja vakuutti, että se on täysin harmiton. Ei, sinä tässä olette harmiton. Vaikuttaa, että on vain tapahtunut väärinkäsitys, jonka uhriksi olet joutunut.
Huonosti käy, jos sinua näin helposti huijataan. Mutta ette ole petturi. Voitte poistua. Kiitos paljon. Odotas. Piti kysyä, kenelle kirja oli tarkoitettu. Isolle Nalle. Anteeksi, en aivan kuullut. Isolle Nallelle. Oletteko te kertonut tästä kenellekään? En ole. Kirjanantaja käski pitämään sen salassa. Tämä on hyvin vaarallista tietoa. Paras polttaa se juuri nyt, ettei se joudu väärin käsiin. Ikinä ei voi olla liian varovainen, vai mitä? Ei niin. Ei. En voi ottaa sitä riskiä. Vartijat, viekää tämä mies pois. Ei. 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 Olen syytön. Mihin olen? Näet sitten. Ivin linna. Minä en mene tuhoon. Jos vielä rimpuilet, niin kuula kallia. Kyseinen vanki on hyvin vaarallinen ja mahdollisesti jopa mielikuollinen. Hänen kanssaan ei tule puhua tai vuorovaikuttaa. Velje. Päästäkää ulos. Olen viaton. Ei haluta mysteeriä metsisarjassakaan. Onko enää lukaista? Aivan ihmeellistä naamista. Onko se kylmää? Siellä on jokin lihaa. Mysteeri lihaa. Ei taida. Viekää pois. Viekää pois. Ollaan siellä. Mieluummin nälkä koituu. Velje. Siellä on jokin lihaa. Onko se kylmää? Mysteeri lihaa. Velje. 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 Siellä on jokin lihaa.
Kuka siellä? Kuka olet? Et uskalla taistella. Antaa tulla. Mä en pelkää. Apua. Villimaa tuli perimään velkoja. En ole velkaa teikäläisille. Mene pois. Hyst! Kukaan ei saa kuulla. Kuka olet sitten? Miljonääri. Apotti. Sellin 27 asukas. Mikä itse? Syytä. Olen syytä. Niinhän ne kaikki sanat. Missä olet? Sellissä 34. Voihan paahto paista. Olen kaivannut väärään suuntaan. Mihin sitten piti kaivaa? Vapauteen tietysti. No, otas tähän ajoin. Millainen selli sinulla on? Tulee ihmeessä kurkista. Ne on antanut sulle kirjoja. Eivät ole antaneet mitään. Itse tein. Miten? Vanhoista vaatteista on minulla kynttilöitäkin. Ja työkaluja kaivamiseen. Miten olet osannut tehdä tämän kaiken? On ollut aika harjoitella. Viimeiset 10 vuotta. 10? Kuulostaa aika pitkältä ajalta. Mitä tuossakin? Yritän kirjoittaa siihen kaiken mitä tiedän. Ei se ole lähellekään valmis. Sitten sinun täytyy tietää aika paljon. Luonnontieteitä, filosofia, 8 kieltä. Ja vähän muutakin. Voitko opettaa minua? No, eipä ole paljon parempaa tekemistä. Mutta sinun pitää auttaa uuden tunnelin kaivamisessa. Kiinni veti. Mitä tuossa lukee? 3 kauhallista korkkujoa. Jesu etni. Sehän meni hyvin. Rosartuna. 135 kertaa 17. 2295. Mi piacciono i rigatoni. Melko hyvä. Miksi sinä sitten päädyit? En oikeastaan tiedä. Varmasti tiedät. Et vaan ole miettinyt asiaa. Onko sinulla vihamiehiä? Ei tiedä sen. Kuka on kateellinen? En tiedä. Mutta kummallinen tapaus kävi sillä iltana. Kerro ihmeessä. Ja niin mä päädyin tänne. Perin kummallista. Mikä nimi muutti tämän prokuraattorin mieleen? Isona. Mitä jos tällä prokuraattorilla on tekemistä ison Nallen kanssa? Ja ei halua sen paljastua. Mutta se ei silti selitä ilmiantoa. Dikko mieti. Dunlars. Vastusti mun kapteeniksi nimeä. Dunlars? Se kirjanpitäjä? Niin juuri. Sittenhän meillä on syylliset tiedossa. Ei hetkinen. Näin Dunlarsia ja hyvän ystäväni Fernandin yhdessä ihan kahvilla edessä. Ennen juhlia. Oliko Fernand mukana juonessa? Aivan mahdollista sekin. Ai.
Pienen lasinen pulla. Pienen lasinen pulla. Pienen lasinen pulla. Hermon, minua vaivaa vakava sairaus. Olen saanut varaamaan lääkkeellä, mutta se ei enää toimi seuraavaan kohtaukseen. Mutta pullossa on vielä puolet jäljellä. Se ei enää auta. Tiedät aikaan vähissä, ja sen on aikaa kertoa sinulle tärkein salaisuuteni. Montelankun saarella on haudattuna miljoonia. Enemmän. Paljon enemmän. Enemmän rikkauksia kuin yhdelläkään nallella. En edes kuninkailla. Haluaisin löytää aarteen nyt, mutta nyt se ei enää onnistu. Kyllä se onnistuu. Rauha meidän tulostaa vaikka väkisin. Ei onnistu. Et voisi pysyä meren pinnalla niin. Montelankun saarella on aare, ja haluan sinun löytävän sen. Pidän mielessä. Aarteeseen liittyy harvoitus. Auringon noustessa totuus paljastuu. Nyt minun pitää levätä. Edmund, mitään ei enää ole tehtävissä. Kaiva tunneli loppuun ja etsi Montelankun aarre. Hyvästi, Edmund. Hyvästi, vaari. Velje. Hyvästi, vaari. Hetkinen. Toinen ottaa jalat ja toinen pää. Onpa harvinaisen painava pakka. Yes. Yes. Tuuli. Apua. Apua. Auttakaa. Joku. Kiitos, kiitos. Pelastitte minut. Mistä sinä olet tullut? Olen haaksirikkoinen. Ainoa eloinen viime yönä. Se selittää rääsut. Joku on karannut vankilasta. Autosattuma tosiaan. Mitä tehdään, kapa? Ei ilmianto, jos hän suostuu miehistymään. Jos ei...
Olen tämän laivan kapteeni, Luigi Vampa. Hyvä tavata, Luigi. Sanoppa, oletko ikinä ollut merimies? Koko ikäni. Asia on nyt näin, että meillä on vapaapaikka miehistössä, ja sinä otat sen. Muuten meillä on pysäkki tuolla vankilalla, ja he ovat varmasti jo odottaneet sinua. Hyvä. Nyt kun on asia selvä. Tervetuloa Serpenttiin. Entä mikä tuon saaren on? Se on Montelangon saari. Huomenna sun sopimus loppuu ja sä pääset omilles. Niin. Mihin aiot mennä sitten? Olen aina halunnut käydä Marseillessa. Siellä on kuulemma hieno hiekkaranta. Kaikista maailman paikoista. Selvä sitten. Tiedätkö, jos me alan olla vähän liian vanhoja tähän salakuljetushommaan? Mulla on asia Montelangon saarella. Ylimääräinen käsipari voisi olla tarpeen. Voin maksaa pienen rahankin. No sehän käy. Ostetaan Monterota pieni purjevene ja mennään tutkimaan saarta. Siinä se. Miten sä ajattelit löytävä sieltä? Sitä ei koskaan tiedä. Sitten tutki. Ei mitään. Ei niin mitään. Oli virhe luottaa apua. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Auringon noustessa totuus paljastuu. Bertuccio, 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 Bertuccio. Bertuccio, me ollaan rikkaita, rikkaita.
Satutkohan tietämään, missä vanha Dantes on? Vanha Dantes kuoli 14 vuotta sitten pojan kaduttua. Kiitos tiedosta. Hei, satutkohan tuntemaan erästä Fernand Mondego? Lähti sotaan ja muutti Pariisiin rikastuttua. Entä eräs Danglars-niminen kirjanpitäjä? Hänkin muutti Pariisiin. Hei hetkinen. Milläs asioilla sinä liikkuu? Kirkon asioilla olen apotti Buson. Mikä tuo on? Se on Montelanku. Siellä on hyviä metsästysapaja. Voidaanko mennä? Sinähän sen päätät. Ei mitään. Huono tuuri. Palataan laivalla. On parempi idea jäädä tänne yöksi. Pimeä tulee nopeasti. Tervetuloa matalaan majaan. Missä olen? Miten niin? Minun palatsissani. Mutta olin vasta Montelankun saarella. Olet edelleen. Syö ihmeessä. Ei metsästys on. Mitä tämä on? Se ei ole vaarallista. Mutta kuka olet? Herätys. Haluamme lunnaita. Kuinka paljon? 1 000 000. Minulla ei ole niin paljon mukana. Voimme odottaa. Ei kiirettä. Sinulla on, jos haluat pysyä hengissä. Päästä hänet vapaaksi. Meillä oli sopimus. Tule. Ole varovaisempi. Yksin illalla vieraassa maassa. Huono idea. Olemme tavanneet aiemmin. Emme tietääkseni. Maanalainen palatsi ja... Miten voin korvata tämän? Nyt vaikutat tarvitsevan rahaa. Jos totta puhutaan, olin juuri aikamassa lähteä Pariisiin. Sinä voisit esitellä minut seurapiireissä. Sehän sopii. Hyvä. Tasan kuukauden päästä, kello 12. Ja nyt jos ei haittaa, jatkan matkaa. Mutta...
11:59. Montelankun Kreivi. Päästä sisään. Kreivin aikaa. No, miten olet viihtynyt Pariisissa? En tiedä. Tulin juuri. Nyt äsken. Niin juuri. Missä asut täällä? Voin järjestää pienen pytingin, jos on tarvetta. Ei tarvitse. Bertucci on järjestänyt jonkin majan. Menen tämän jälkeen katsomaan. Minun piti esitellä sinun seurapiirille, joten voimme aloittaa isästäni. Kreivi. Hauska tavata. Olen kuullut sinusta paljon. Montelankun Kreivi. Ilo on minun puolellani. Olen kuullut sinusta. Olet saanut kunniamaininnan. No ei se ollut mitään. Palvelin Lähi-idässä erästä kuningasta. Kuningas suurta lankkua. Sain kunniamaininnan uroteista. Sehän on aivan mainiota. Tietääkseni suuri lankku kuitenkin murhattiin niihin aikoihin. Niin, ikävä kyllä. Olin juuri lähdössä eduskuntaan. Haluat tulla seuraamaan? Tulisin mielelläni, mutta en vielä tiedä missä asun, enkä malta käydä vilkaisemassa. Ymmärrän hyvin. Korvennetaan. Kaikki on valmista, herra. Mennään katsomaan. Hyvältä näyttää. Juuri kuten ohjeistin. Hyvää työtä. Käydään katsomassa puutarhaa vielä. Hyvältä näyttää. Et muuttanut mitään tuolta. En. Kuten pyysit. No nyt on tutkittu kaikki paikat. Taidaanpa käydä lainaamassa hieman käteistä. Montelankun Kreivi haluaa tavata. Kutsu sisään. Montelankku. Olen kuullut paljon. Sen uskon kyllä. Käydään asiaan. Minulla on luotto Thompson & French liikkeessä. Thompson & French. Paljonkohan mahdat tarvita? Rajaton? Tässä on jokin ongelma. Ei Thompson & French anna rajattomia. Minulle auttoi. Sitä paitsi, minulla on samanlainen lappu joka liikkeessä. Menee siis kilpailijalle, jos minua ei palvella täällä. Eihän nyt. Kyllä sinä täällä saat palvelua. Aivan erityispalvelua. Tuo rajaton vain kuulostaa niin suurelta summalta. Täytyyhän jokin rahamäärä nimetä. Näin alkuun. Kun on näin erityinen vieras, pystyn kyllä joustamaan oikein reilusti. Saat 1 000 000. Kyllä, 1 000 000. Nyt loppuu leikinlasku. Tarvitsen näin alkuun 6 miljoonaa. 6 miljoonaa? Sopiihan se vallan mainiosti. Hyvä. Otan ensimmäisen 1 miljoonan heti käteen. Ilo asioida kanssasi. Albert. Onko vanhempi Morozov siellä? Sitten en mene. Ilmoita, että on muuta menoa. Selvä sitten. Missäköhän Montelankun Kreivi mahtaa olla? Hän tulee aina tasan kellon lyömällä. Yrittää tehdä vaikutuksen. Miksi missään ei ole mainintaa Montelankun Kreivistä? Luulisin. Tämä on ollut kaukana Itämaan. Mistä nimi Montelankku sitten tulee? Se on asumaton saari Italian rannikolla.
kuten arvasin. Tasan kellollinen. Montelankku. Hauska tavalla. Kivat pienet juhlat teillä täällä. Ajattelin käväistä nopeasti. Mutta jääthän vielä illalliselle. Tuli mieleen, että minulla on ilo esitellä sinun uudelle tuttavalle. Tässä on Villefort, kuninkaallinen syyttäjä. Vaikutusvaltaisimpia henkilöitä Pariisissa. Ilo tavata, Kreivi. Ilo on kokonaan minun puolella. Miten olette viihtyneet Pariisissa? Tulin vasta eilen. Silti pidän Roomasta. Meillä on ainakin parempaa ruokaa täällä Pariisissa. Kreivi, tässä tulee Danglars. Pankkia. Sinut minä tunnenkin. Albert, jättäisitkö meidät kahden? Jos totta puhutaan, sijoitukset ovat olleet pieniä viime aikoina. Sinä vaikutat oikealta rahan erolta. Minulla olisi muutamia liikeasioita, joista puhua. En minä ole mikään niin etelänäis. Onhan minulla voittoni, mutta ne liikkuvat vain muutamissa miljoonissa. Miljoonissa? Voinhan minä jotain neuvoa yrittää. Kuulin eräästä lähteestä, että Espanjassa kruunun anastaja on karannut. Eihän se ole mahdollista. Minä en ole kuullut mitään asiasta. Sehän tarkoittaisi Espanjan osakkeiden romahdusta. Niin, mutta en voi mennä täyteen varmuuteen asiasta vielä. En siis ole vastuussa mistään. Minun mielestäni kannattaisi odottaa ja katsella mitä huomenna, kun lehdet tiedottavat asiasta, kaos on irti osakemarkkinoilla. Vielä voi minimoida tuhot. En tekisi mitään radikaaleja, jos... Hyvät juhlavieraat. Illallinen on katettu. Kiitos paljon. Nyt vielä ehdin minimoida tappiota. Tein vain velvollisuuteni. Kreivi ei ole ottanut yhtäkään suupalaa. Entä sitten? Eiköhän Kreivi saa itse päättää syökö vai ei? Itämaassa kuulemma on tapana osoittaa ystävyys syömään tämän katon alla. Mitä Kreivillä olisi mukaan meille vastaan? Ajattelet taas liikaa. Hyvä juhlaväki. Haluan kiinnittää huomenna hetkeksi. Haluaisin vielä kerran kiittää Montelankun Kreiviä poikani pelastamisesta. Tein vain velvollisuuteni. Hyvä Kreivi, saisiko olla yksi? Ei kiitos. Tuli kyllä moka tehty. Ei olisi pitänyt luottaa huhuihin. Mitä on käynyt? Espanjan osakkeet ei tippuneet, ja minä tyhmä meni myymään ne. Monen miljoonan Voi, otan osaa. Ei ole helppoa sijoittaa näinä aikoina. Minä kyllä varoitin. En syytä sinua. Päätös oli kuitenkin minun. Harmittaa silti. Niin, olisipa jokin keino, jolla voisi muuttaa rahan aineeksi, joka pitää arvonsa. Mitä ajattelet? Ainetta. Kultaa. Pitää ostaa kultaa. Paljon kultaa. Aivan niin. Miksi en tuota itse hoksannut? Jos sijoitan suuremman osan omaisuudestani kultaa, se säilyttää arvonsa vaikeiden aikojen yli. Tuohan on aivan mahtava suunnitelma. Mistäköhän saa hyvää kultaa? Minulla on eräs kullan toimittaja, jos kiinnostaa. Sen on oltava hyvä, jos se kelpaa Montelankun Kreiville. Voi kiitos. Saatat juuri pelastaa omaisuuteni perikadolta. Bertuzzi. Siinä sinä olet. Piti kysyä. Ovathan kaikki vieraat ilmoittautuneet huomiselle kutsuille? Ovat kyllä. Hyvä. Ja olethan muistanut jättää mahdollisimman paljon johtolankoja ja puutarhaa. Kaikki mitä käskit jättää sinne. Nyt saa Villefort kunnon sätky. Hyvä. Sitten viettämään kirjan nopeasti eräälle kullan toimittajalle. Se on kiire.
Hyvä, että tuli. Voimme siirtyä heti ruokapöytään. Ei vaan. No, mutta voitko pahoin? Kaikki on aivan hyvin. Komea kartano. Mahtoi maksaa maltaita. Et uskoisiko? Haluan kiittää teitä tulemisesta. Tämä talo tuntuu kätkevän sisänsä monia salaisuuksia, ja siksi haluaisin pitää lyhyen kierroksen niiden tutkimiseksi. Voi kuinka jännittävää. Puutarha on varmasti kaikkein jännittävin paikka. Miksi näin? Koska täällä on erityisen synkkä tunnelma, aivan toista kuin sisällä. Joku vähemmän tietoinen voisi jopa luulla murhan tapahtuneen täällä. Se oli pelkkää mielikuvitusta tietysti. Kunnes käskin Bertucciota kaivelemaan ympäriinsä. Arvatkaa mitä löytyi. Teräase. Ruostunut teräase, mutta vielä verenpeitossa. Hui kamala. Minun oma henkilökohtainen arvio on se, että tässä pihalla on tapahtunut murha yöllä, kun ei kukaan näe mitään. Tuossa puskassa. Vaanitalon isännän poliittinen kilpailija, joka päätti hankkiutua eroon tästä lopullisesti. Kilpailija siis hyppäsi puskasta isännän iltalenkin aikana ja iski tikarillaan. Fernand, kunnia-ansainnaan sotilana, sinä tietysti osaat arvioida tilanteen paremmin. Niin siinä varmasti tapahtui. Arvon syyttäjä, mikä mahtaa olla tuomio tällaisen murhan tehneen? Se on varma kuoleman tuomio. Aivan niin. Kuten pitääkin. Hyvä Villefort, olet aivan kalpea. Oletko tulossa kipeäksi? Sinun on paras mennä kotiin lepäämään. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Voitteko jo paremmin? Voin kyllä. Mitä tiedät Montelaan konkreettista? Niin. Hyvä kysymys. En oikeastaan mitään. Hän vain ilmaantui tyhjästä enemmän rikkauksia kuin kuninkaalla. Mutta kukaan ei ole silti koskaan kuullutkaan hänestä. En kyllä minäkään. Mistä hän sitten vaikuttaa tietävän kaiken meistä? Hyvä kysymys. Mutta oletko varma, ettei kaikki ole vain sattu? Olen aivan varma. Ei ole mitään tikaria. Kreivi ei löytänyt mitään puutarhasta. Hän tietää. Tämä on painajainen. Mitä voimme tehdä? Syyttäjänä minun pitää aloittaa laaja tutkinta. Keksitään jokin vakava syytä, ettei kukaan epäile mitään. Mutta mistä aloittaa? Kreivistä ei ole mitään tietoa. Ei niin. Mutta täällä Pariisissa asuu joku, joka tuntee Kreivin. Mitä teet ulkona tällaisella ilmalla? Käy toki sisään. Minä olen Apotti Busoni. Alkujani Italialla. Olen poliisista. Meille on tullut vaikutelma, että tunnet Montelan kuin Kreivin. Onko näin? Kyllä. Jo 10 vuosia itse asiassa. Hän on kuitenkin hyvin salamyhkäinen nalle. Kukaan ei tunne häntä yhtä hyvin kuin minä. Hyvä. Asia on niin, että Kreivi on asetettu tutkimusten alaiseksi vakavan petoksen tähden. Poliisi tarvitsee kaiken, mitä tiedät Kreivistä. Sopiihan se. Kreivi oli alkujaan maltalainen kalastaja. Hän alkoi kerätä omaisuutta jo nuorena, ja onnistuneiden liiketoimien ansiosta on nyt hyvin rikas. Kreivi katosi 14 vuodeksi Lähi-Itään. Siihen aikaan en hänestä kuullut mitään. Mutta mitä Kreivi tekee Pariisissa? Hän aikoo lanseerata aivan oman korppumarkkinansa tänne. Roomassa he eivät enää mitään muuta syökkää. Kiitos tästä. Pysymme yhteydessä, jos jotain muuta ilmenee.
Kukaan ei osannut epäillä mitään. Kirje Lähi-idästä on täällä. Vihdoin. Anna tänne. Tämä muuttaa aivan kaiken. Bertutsia ohjasi minut tänne. Oletko jo nähnyt uutisia? Mitä uutisia? En minä lue lehtiä. Mutta sehän voi tarkoittaa ketä Fernandia tahansa. Joku toinen Fernand voi olla kyseessä. Ei hän. Isäni oli suuren lankun palveluksessa. Ja tämä lehti väittää hänen olevan syyllinen tämän salamurhaan. Se on kyllä vakava muutos. Mutta sinun antaisin asian olla. Kukaan ei edes lue tuota lehteä. On parempi antaa asian olla, jotta se ei herätä huomiota. Olet väärässä. Kyse on nyt koko perheen kunniasta. Kävin tänä aamuna lehden toimituksessa ja haastoin toimittajan kaksintaistelua. Miksi niin teit? Se oli typerästi tehty. Sinut vielä tapetaan tuollaisesta. Parempi kuolla ja säilyttää kunnia. Tee miten haluat. Poistu kodista. Montelankun kreivi haluaa tavata. Montelankku. Hyvä tavata. No, mutta ei lain vielä. Et näytä voivan aivan hyvin. Ei mitään erityistä. Kultakauppias oli vaan huijari. Siinä kaikki. Kerro lisää. No, kullan sijaan tuli kärryllinen maalattuja metallinpaloja. No, sepä ikävä. Mutta minun pitikin näyttää jotain erityistä. Katso. 5 miljoonaa yhdessä tassussa. Arvon kreivikin tietää, että se on paljon. Niin. Siitä tulikin mieleen, että minun piti lainata vähän lisää rahaa. Millaisesta määrästä puhumme? No asia on niin, että olen oikeastaan kohta jo lähdössä Pariisista. Joten otan jäljelle jäänyt 5 miljoonaa. Mutta nuo 5 miljoonaa olivat lainassa sairaalalta. Minun piti palauttaa ne tänään. Mutta sinähän olet tupparikas. Ei sairaala kiinnosta, mitkä 5 miljoonaa heille annat. Tuo on aivan totta. Mutta jos sinulla ei ole varaa maksaa rahaa ja en halua saattaa sinua konkurssiin, voi jättää rahat tänne. Ei, totta kai minulla on varaa. Mitä minä hupsuttelen? Eihän sairaalaa kiinnosta, mitkä 5 miljoonaa ovat kyseessä. No mutta nyt minun pitää mennä. On eräs tärkeä tapaaminen. Näkemiin, kreivi. Sairaalan edustaja on tullut hakemaan rahoja. Ilmoita, että olen varattu juuri nyt. Ajaja. Mahdollisimman kauas Pariisista ja äkkiä. Aja, miksi pysähdyimme? Aja. Hyvää iltapäivää, arvon herra. Ole hyvä ja astu vaunuista. Albert, mistä tämä kun?
Näköjään. Nyt hän syyttää Fernandia koko nimen. Mistä hän olet löytänyt tällaiset väitteet? En tiedä, mutta tänään pidetään oikeudenkäynti tästä asiasta. Siellä isä voi näyttää kaavin paikan. Tosiaan. Tuletko mukaan katsomaan? Voinhan minä tulla, kun ei ole parempaa tekemistä. Kyllä tämä on vain kateellisuutta, sanon minä. Fernand ei ole ikinä tehnyt mitään epäkunniallista. Tämä on aivan törkeä. Miksi pitää edes pitää oikeudenkäyntiä, jos koko juttu on selvästi pelkkää pilaa? Kateellisuuden aiheuttama ajan hukkaa. Hyvin sanottu. Asiana. Kannatetaan. Hiljaisuussalissa. Tämä asia käydään läpi silti. Ei ole yhtäkään todistuskappaletta väitteen puolesta. Sen sijaan on 10 todistuskappaleita väitettä vastaan. Sain juuri tiedon, että paikalle on saapunut henkilö todistuskappaleiden kanssa. Pyytäkää todistaja sisään. Sinun palvelijasi. Mitä sä täällä tekee? Hetkinen. Näiden papereiden mukaan kapteeni Fernand Mondego oli osannut kuningas suuren lankun salamurhaa ja sai palkkioksi osan tämän aarteesta. Se oli siis totta. Paperi on selvästi väärä. Fernand on syyllinen. Petturi, saat vielä katua tätä. Sinä lähetit Bertuccia. Kenen puolella oikein olet? Haastan sinut kaksintaisteluun. Huomenna aamunkoitossa. Tuossa on minun testamenttini, jos en palaa. Miksi haluat kostaa? Miksi et vain ottanut rahaa ja viettänyt elämää rikkaan? Niin minä olisin tehnyt. Minä olen ainoa henkilö, joka saa oikeuden toteutumaan. – 14 vuotta vankilassa. Tiedätkö, mitä se tekee Nallelle? Mitä hyödyt kostamisesta? Mahtaa tuntua tosi hyvältä nähdä, kun muut kaatuvat. Vielä ehtii muuttaa mielen. Vielä ehtii säästää viattoman hengen. Otan luodin ja säästän pojan suurelta virheeltä. Saanko nähdä pistoolissa? Ei ole pistooleja. En aio taistella. Viime yönä Bertuccia tuli käymään ja kertoi totuuden. Olen anteeksi pyynnön velkaa. Fernandin kunnia ei voi enää pelastaa. Nyt olemme sujut. Taistelua ei tule.
Kreivin Morsev tuli tapaamaan teitä. Morsev. Kuulin kaksintaistelusta, mutta molemmat ovat hengissä. Mitä tämä tarkoittaa? Kaksintaistelua ei ollut, Ja miksi näin? koska ei ole mitään kunnia, minkä puolesta taistella. Miksi juuri sinä? Koska en ole se, joka luulet minun olevan. Etkö ole Montelan kuin Kreivi? Sinun täytyy muistella kauas menneisyyteen. Sinä olet... Edmond Dantes. Ei. Olet jo kuollut vuosia sitten. Olin ainoa, joka varmisti oikeuden tapahtua. Tulen vaanimaan sinua hautaan asti teostasi. Mihin ikinä menet, löydän sinut. Voit juosta, mutta et paeta. Sinä tulet maksamaan, kuten minä maksoin ahneudestasi. Kaksi kolmesta. Montelan kuin Kreivi on tullut tapaamaan. Pyydä sisään. Kreivi. Mikä sinut tänne tuo? Oikeus. Minä olen oikeus. Oikeus, joka väärentää todisteita ja laittaa viattomia kiven sisään nostaakseen vaikutusvaltaansa. Oikeus, joka murhaa pahimman kilpailijansa. Kuka sinä olet syyttämään minua? Minä olen uhrisi. En ole ensimmäinen enkä viimeinen, mutta varmasti vaarallisin. Osat ovat kuitenkin vaihtuneet. Et muista minua. Marseille, 1815. Minä muistan sinut. Muistan hyvin. Olet yhtä mitätön kuin silloin aikoinaan, Edmond Dantes. Sinulla ei kuitenkaan mitään todistusaineistoa. Minä taas vuorostaan voisin tehdä sen, minkä osaan. Lähetän sinut takaisin sinne mihin auringonvalo ei näy. Laitan takaisin hautaan. Sieltä et enää uudestaan nouse. Ei. Vankila ei toiminut. Teloitan sinut. Poltan jäännökset. Kukaan ei ole ikinä kuullutkaan Edmond Dantesista. Olet mitätön. Sinulla on mahdollisuus katua ja lähteä maanpakoon juuri nyt. Lasken 3. Jos et ole kadonnut silmistäni, seuraukset ovat ennennäkemättömät. Mitä muka teet? 1. Olet surkea. Mitätön? 2. Minulla on kaikki valta. 3. Olen löytänyt sinulle juuri sopivan paikan. 0 tähteä. Huonot näkymät. Ifin linnan 34. selli. Se vapautui väiväiset 10 vuotta sitten. Mitätön? Mitään sanomaton kirppu. Olen suorittanut tehtävän. Aika jättää Pariisi. Laiva odottaa Marseillen satamassa, kuten käskit. Hyvä. Enää yksi pieni poikkeaminen matkalla. Lähdemme nyt. Käske palvelusajan pakata laukut.
ketään. Hyvää iltapäivää, herra. Miten saisin palvella? Tarvitsee jotain syötävää. Sehän sopii. Nimet vain aterian ja se toimitetaan tuolta päivän sviittiin. Mitä tällä oikein voi edes saada? Saanen ehdottaa päivän erikoista. Viinissä haudutettu liha tarjoltuna perunoiden keitettyjen kasvisten kerran. Kuulostaa hyvältä. Otan sitten sen. Ikävä kyllä taloudellisesta ja yhteiskunnallisesta tilanteesta johtuen perimme maksun jo ennen ruoan toimittamista. 100 000, herra. 100 000. Niin, ikävä kyllä hyvänlaatuinen liha on tyyristä. Toimittaa näin syrjäiseen paikkaan. Otan sitten vain kanaa. Oiva valinta, herra. 100 000, kiitos. 100 000. Kanasta? Voi kun meillä on vain lähellä tuotettua kanaa ja kasvavat niin kovin laihoiksi ilman auringonvaloa. Otan sitten vain juomaa. Oiva valinta, herra. Saanen ehdottaa lähitilan oivaa viiniä. Ei. Liian kallista. Ota vesilasi. Voi kun vesi on niin kovin harvassa täällä. Meidän vetemme on tuotu luorilta kovin pitkän matkan takaa. 10 000. Hyvä on. Pakko saada juomista. Montelangun Crane. Sinä olet kaiken takana. En ole se, joksi luulen. En tunne sinua, Crane. Kyllä tunnen. Varsin hyvin. Pitää vain vähän virkistää muista. Et ikinä saanut kapteenin paikkaa. Mistä? Sinä. Minä. Kuinka? Dantes kuoli jo vuosikymmenet sitten. Niin kuoli. Joku muu astui tilalle. Asia on nyt niin, että annan sinulle viimeisen mahdollisuuden. Vielä voit luovuttaa kaikki omaisuutesi pois ja aloittaa rehellisen elämän. Antaa rahani pois. En ikinä. Mieluummin kuole. Hyvä on. Hei, et voi jättää minua tänne. En minäkään olisi tehnyt niin. Se kirja oli vain pelkkää pilaa. Ei ollut tarkoitus. Herra Crane. Mikä teidät tänne tuo? Lähden kauas pois. Minulla ei ole enää mitään täällä. Mitä sinä teet? Liityin armeijaan. Aion luoda hyvän maineen alusta asti. Se on oikein tehty. En halunnut tuhota viattomia elämää, mutta kaikki tekevät virheitä. Siitä on nyt 20 vuotta, kun päätin kostaa. 20 vuotta olen kuitenkin aloittanut vihan potettua, jotta voisin lopulta kostaa. Olisin voinut unohtaa menneisyyden ja aloittaa uudelleen. Mutta en osannut irrottautua oikeuden käsitteestä. Ja kostamalla aloin minun vihamiestäni tasolla. Se on suuren virhe. Crane, tapaammeko enää? Sitä en usko.